siitä musat pois ja vielä laitetaan tää ID3, jonka ensi fiiliksiä koeajo, varsinaisen koeajo alussa. Eihän siitä ole kovin kauaa, kun mä tätä kävin koeajamassa tuossa lehdistötilaisuudessa. Ja ne on vielä ihan tuoreessa muistissa ja siinä mielessä tämä nyt ei ole ihan niin, voisiko sanoa, tärkeä tämä ensi fiilis kuin monessa muussa autossa, jossa ei ole sitä lehdistötilaisuuden niin kokemusta. Mutta kylläpäs muuten vähän heikosti. No niin, se oli väärässä kohdassa mun sormi. No niin. Niin, ei ole siinä mielessä niinku ei ole siinä mielessä nyt sitten niin tärkeää, mutta on se silti niinku ihan hyvä olla olemassa. Ja tässä on nyt P ja mä ajattelin, että tuolta meni ne D. No, mä ajattelin, että muistaakseni siinä ensi koeajossa niin sanoi silloin se maahantuojan edustaja, että ei tarvitse painaa käyntiin. Niin ei tarvitse painaa käyntiin, niinhän se oli, mutta valinta täytyy tehdä, että mihin suuntaan ajaa. Joo, näinhän se oli. No niin, mennyt. Okei, no mutta nyt kumminkin autenttiset ensifiilikset mä tästä maahantuojalta lähden. Ja vieläpä onnistuin sitten sillä tavalla tehdä vanha mestari kalenterin käyttäjä, niin olin laittanut päivän aikaisemmalle tämän noudon, mutta onneksi kävi niin onnellisesti, että edellinen koeaja ja hänelle suuri kiitos oli palauttanut ajoissa ja näin ollen sain sitten auton siitä huolimatta, että koeajo oli merkitty alkamaan vasta huomenna. Mutta nyt sitten ei tarvinnut lähteä niin sanotusti tyhjin käsin, ei tullut turhaa reissua tänne Tikkurilantien 123 Vantaalle, jossa on Audin, Volkswagenin ja itse asiassa Audin, Volkswagenin, Seatin, Porschen, oliko vielä joku muu, Bentleyn maahantuonti. Mutta nyt siis Volkswagenia ja äärimmäisen tärkeä tuote, siis monella tapaa. Tässähän Volkswagen on nyt lähtenyt siitä ajatuksesta ja toi sitä hyvin voimakkaasti niin kuin johtajansa Mikko Mykrän suulla esiin, että nyt niin kuin muutetaan niin sanotusti maailmaa, että tehdään sähköauto, joka on niin kuin kaikkien sähköauto. Ja tässähän on pystytty sitten sillä pienimmällä akkuversiolla ja köppöisimmällä varustelulla niin painaa se hinta sitten sinne. Oliko nyt niin, että se oli karvan vajaa 32 tonnia ja sitten kun siinä on valtion 2 tonnin sähköauton hankintatuki, niin silloin se hinta sitten tippuu tuonne karvan vajaa 30 tonnia, joka on kyllä niinku uudesta ihan asialliset tilat omaavasta sähköautosta. Aikamoinen. Ja vielä siitä Volkswagenin, kuten tiedetään, niin Volkswagen on suomalaisille The-merkki. Ja olen varmaan itse omalta osaltani niin ollut niin kuin tuomassa sitä omilla koeajoilla, niin, mutta mulle nämä Volkswagenit ja Volkswagen-konsernin tuotteen autot, tai Volkswagen-konsernin autot eli tuotteet ovat olleet aika sellaisia käteen sopivia aina. Mä oon tykännyt ja tykkään paljon niin kuin näistä, että niin kuin just se ajoasento, ergonomia, hallintalaitteiden asettelut, säätövarat, istuimen alaspäin menot, kaikki tämmöiset näin niin tekee sen, että on niin kuin, ne vaan sopii ja saa itselle kyllä niin kuin miellyttävän ajokokemuksen näillä autoilla. Ja nyt se ensi fiilis tässä nyt siitä on sitten se varmaan kuukauden verran, kun mä olin siellä lehdistötilaisuudessa, niin tämä ensi fiilis on kyllä niin kuin taas on kyllä, tosi hyvän ajoasennon saa ja istuin on kanssa ihan kohtuullisen alhaalla ja on niin kuin miellyttävän tuntunen kaikkinensa. Tämä ohjaamo ja on toi ohjauspyörän saa niin kuin hyvällä etäisyydellä ja tuo fiksu tämä pikkumittari tuolla, joka kulkee ratin mukana säädettäessä, jos on niin kuin nämä perusinfot ja sitten löytyy niin kuin lisätietoa. Nyt vaikka minkä laitoin tuon navin tuohon noin, niin se löytyy sitten tuosta isosta ruudusta keskeltä. Ja tämähän on hyvin pitkälle sama yksikkö kuin mikä nyt on nykyisessä Seatissa ja Volkswagen Golfissa ja Skoda Octaviassa ja näin poispäin. Että se on tietysti se on ihan toimiva, ihan tyylikkään näköinen, modernin näköinen, niin onhan se järkevää tehdä kerralla tavallaan ihan hyvä tai kunnollinen ja sitten hyödyntää sitä mahdollisimman monessa autossa. Se on taloudellista ja hyvää ajattelua. Tässä nyt sitten sellaista yleistä fiilinkiä, niin tuossa on ainakin noin fiksut mun mielestä noin mukitelineet tuossa edessä ja sitten tuntuu tuo lataus menee, vaan ainakin tuossa mulla on toiseen kännykkään menee nämä äänet ja toinen on joku se mun varsinainen, niin
vähän niin kuin varapuhelia oli noissa, kun mä noita taksihommia tein, niin siinä käytössä sitten tää toinen. Ja nyt sitten näyttää siltä, että se, kun laittoi tuohon, tuossa on fiksut telineet, nyt ei taida kuvia näkyä, mutta fiksut telineet tässä keskikonsolissa, niin puhelimille, kahdellekin puhelimille, niin toisessa on sitten langaton lataus. Mutta nyt mä yritän täältä löytää, nyt mä saisin säädettyä tuota peiliä. Noni, nyt meni jo liikaa, eli nyt tästä pitäisi ehkä pystyä. Oh, ne peilit meni. No nyt te palaut. Joo. No niin, nyt. Ei, tota noin niin. Suosta. Erikoista. Kyllä se niin kuin näyttää, että periaatteessa olisi niin kuin komento tuolla, mutta... Ja näyttäisi, että se olisi niin kuin tuo R:llä. Mutta ei vaan. Ei tunnu niin kuin reagoiva, että onko tää nyt sitten yksi näistä... No nyt. Bugeista. Nimittäin sehän on vähän tässä ollut se, varsinkin nyt sitten ne, jotka ei nyt niin hirveästi ole innostuneita Volkswagenista, eikä ole innostuneita välttämättä tästä. Nyt menee muuten uudelleen taas noin peilit. Ei ole mikään paras mahdollinen kyllä tää. Siellä on lämmitys. Toi peilin ylösnousu. Nyt ollaan tuo L:ssä. Nyt pitäisi alkaa toimia, mutta ei vaan. Ei vaan tota. Nyt se meni taas uudelleen. Ei ole loogisin mahdollinen tämä nappula tässä näin. Nyt taas me ollaan L:ssä, pitäisi palautua peilit. Ja nyt sitten pitäisi... No niin, nyt se säätyy. Jes! Hyvä! No niin, nyt alkaa näkyä peileistä. Aika jees. Joo, niin se bugisuus, eli nyt tämmöiset sähköautot, niin... Ajatellaan vaikka Teslaa, mikä on niin kuin monelle tuttu autoalaa ja autoja seuraavalle ihmiselle, niin heidän ideahan on se, että auto päivittyy koko sen elinkaaren ajan. Ja ilmeisesti niin aika hyvin näin tapahtuukin ja tapahtuu näitä yön yli päivityksiä, joskus voi olla isojakin päivityksiä, eikä tarvitse viedä minnekään, vaan se tapahtuu niin kuin etänä. Mutta ilmeisesti on niin, että Teslassakin on jotain isompia päivityksiä, jotka pitää viedä sitten niin kuin huoltoon. Tästä mulla ei ole niin kuin 100% tietoa. Mutta muistan, että joku joskus näin sano, jos sulla on tietoa, niin pistä ihmeessä kommentteja ja kommentoi. Mutta tässä nyt tämän ID3 tapauksessa, niin tämä ei ole niin kuin valmis tuote vielä. Sitä sanottiin siellä lehdistötilaisuudessa ja on tuotu yleisesti esiin. Ja se on tietysti se asia, jota niin kuin ihmiset, jotka vastustaa sähköautoilua ja vastustaa Volkswagenia, tai ainakaan ei niin hirveästi tykkää, niin on tarttunut, että tuollaisen bugisen auto nyt tuolla markkinoille. No iloinen asia on se, että se päivitys on tulossa. Siis se seuraava päivitys, se varmaan tulee niin kuin lisää päivityksiä. Se on mielenkiintoista, mutta tämäkin niin muistaakseni niin siinä lehdistötilaisuudessa, jonka kuvasin kokonaan, jota en nyt muista tietenkään ulkoa kaikki asiat, muistaakseni siinä oli, sanottiin, että auto pitää kumminkin tuoda niin kuin korjaamolle, kun tehdään päivityksiä. Tai huoltotoimenpiteet, eli siis pitää tuoda sinne Volkswagenin jälleenmyyjän tai huoltopisteen pihaan. Eli huoltopisteeseen, että se ei tapahdu niin kuin etänä tämä iso päivitys. Ja tässä nyt odotetaan, että ne tietyt bugit korjaantuu. Mulla tuli mieleen tuosta peilistä, että siinä on joku bugi, mutta ehkä se oli vaan niin kuin käyttäjäongelma. Mutta jotenkin tuntuu, että kun mä oon tuolla L:ssä ja se ei reagoi, ja sitten kun äsken oli tuolla R:ssä, ja nyt ollaan niin kuin keskellä ja nyt mennään R:ään, niin tuntui siltä, että... Mutta kyllä se reagoi, mutta se on ehkä vähän hidas reagoimaan. Että se ei ole niinku ihan suoraan yhteen, kun painaa tätä nappia, niin toi peili lähtisi liikkumaan. Nyt ollaan taas keskellä ja mennään sitten tuonne L:n puolelle. Ja kyllä tämä nyt toimii. Et ehkä se oli käyttäjäongelma. Se ei olisi ensimmäinen kerta. Vaikka mitään en myönnä tietenkään. Mut ihan fantastista. Tässä on muuten siis tämä pidennysosa tässäkin istuessa. Nyt tämä niinku vihdoin, niinku, kauanko mä oon tätä asiaa... Jauhan on, että alkaa tulla tää niin kun, perusautoihin niin kun, parempia istuimia. Ja mun mielestä se on tosi jees. Et ihan samalla lailla kuin siellä premium-autoissa, niin pitää maksaa ekstraa, että kun tulee hienompia varusteita. Ihan sama asia nyt sitten tässä tämän istumen suhteen, että maksat vähän ekstraa ja saat paremman istumen. Kun tämä sopii niin kun meikäläiselle niin paljon paremmin, kun mä saan tänne reisille ihan erilainen tukea, niin täällä on ihan eri juttu lähteä liikkeelle vähän pidemmälle reissulle. Mitä mulla on nyt se tilanne, että mä lähden tuossa, nyt ollaan siis torstaissa,
tämmöinen nettiauton kaupalliselle johtajalle Erno Kolonen, että tässä muutamassa päivä testiin, koska heillä oli kakkosautona Skoda Octavia ja tota noin, nyt sitten on mietinnä seuraava auto, ja tämä on yksi vaihtoehto, tämä ID3, tai ainakin mä toivon, että harkitsevat tällaista, kun heillä on kumminkin mahdollisuus sitten ilmeisesti taloyhtiön asennuttaa latausasema ja ladata, niin tota, mä annan tämän nyt pariksi päiväksi heille testiin, ja tota, sitten lauantaina saan auton takaisin toivottavasti täydellä akustolla, ainakin lähes täydellä, ja tota, sitten lähdetään reissuun tuonne, että maakuntaan on tarkoitus mennä Varkauden ja Kuopion suuntaan, ja siellä vähän pyöriä sitten pari päivää, ja aion siis kuvata tämän reissun ja kokemukset ja tota, tuoda sen osana sitten tämän ID3:n raporttia, sitten tämän matkaraportin, että miten se meni ja paljonko piti ladata tai paljonko piti pysähtyä ja minkälaisia pysähdyksiä, että sinne Varkauteen pääsi. Jos mä nyt oikein muistan, niin tämä VLTP-lupaus oli nyt sitten tällä, tämä 58 kilowattituntinen akusto, niin oli joku 400, olisiko 420. Et periaatteessa pitäisi niinku päästä yhdellä ilman lataamista sen Varkauteen, mutta tosiasia on se, että kun siellä tulee kumminkin ohituksia, pitää vähän käyttää lämmityslaitetta ja tota, näin poispäin, niin mä luulen, että nyt ihan yhdellä latauksella ei, että pitää pysähtyä jossain ABC:llä tai vastaavalla ja sitten pistää auto lataukseen ja sitten sillä virralla, mikä sitten ehkä siinä noin tunnin pysäyksellä saadaan, niin pitäisi päästä sitten perille saakka. Ja toivottavasti sitten siellä Varkaudessa hotellissa yöpyössämme, niin olisi mahdollisuus sitten, tai ainakin jossain lähellä, niin laittaa tämä auto sitten lataukseen. No sitten tota, tässä vielä loppuun, ennen kuin päätän lähetyksen, niin tota, näitä fiiliksiä, mitä tässä nyt on tullut, niin ensinnäkin tuossa tuli tuo jarrutus. Ja tässä kohti tervetuloa studiolle ja infoasiaa tietenkin Kaara TV arvosisällön jäsenyydestä, joka on vain 990 kuukaudessa, tai sitten jos haluaa vähän säästää ja tukea tuotantoa ja toisaalta päästä sitten vähän pidemmäksi aikaa katsoa kaikkia materiaaleja, joita on tuotettu aiemmin ja joita on tulossa, niin on 3 kuukauden vaihtoehto, 24,90, on 6 kuukauden vaihtoehto ja sitten tietysti 12 kuukauden vaihtoehto, ja 12 kuukauden vaihtoehdolla on sitten kaikkein edullisinta olla Kaara TV arvosisällön jäsen. Toivon mukaan lähdet sinne mukaan ja katsomaan tämänkin Volkswagen ID:n ensi kokemusvideon kokonaan, ja sitten tässä justiinsa olen leikkauspöydän leikkaamassa tuon Helsinki-Varkaus-reissun reportaasia, jossa kerron sitten sieltä kokemuksia matkan varrelta ja sitten varsinaista koeajon rapparia. Ja sitten myös tässä viikonlopun aikana leikkaan vuoden auto Suomessa koeajotapahtumasta reportaasia. Siellä pääsin ajamaan muutamia vuoden auto Suomessa kisassa olevia autoja ja sitten kerron siinä arvosisällön jäsenalueen raportissa sitten, että mitkä on ne omat valinnat tuohon tota noin finaaliin ja tota, siellä on muutama aika mielenkiintoinen auto ja ehkä vähän yllättäväkin, yllätyn ehkä itsekin hieman tätä ajatusta, mutta tosiaan siellä oli mahdollisuus päästä ajaa muun muassa aika mielenkiintoista uutta Land Rover Defenderia, jonka toivottavasti jossain vaiheessa saan sitten vähän pidempään koeajoon. Ja sitten pääsin ajamaan myös Porsche Taycania, aika kivoja kokemuksia kyllä. Ja oli myös sitten Hondan E, eli tämä Hondan uusi pieni sähköauto. Siitä myös sitten kokemuksia tuolla vuoden auto Suomessa koeajotapahtuman videosta ja klipistä, joka on tarjolla arvosisällön jäsenalueella tässä, sanotaan nyt, että viikon sisään, eli ennen marraskuun puolen väliä viimeistään on esillä. Sitten marraskuun puolen välin jälkeen on vuoden auto Suomessa koeajopäivä 2, ja se on Kymiringillä. Pääsen ekan kerran elämässäni kokeilemaan sitten siellä, tai no ehkä mä epäilen kyllä, että siellä ei päästä niitä autoja koeajamaan kyllä siellä Kymiringillä varsinaisesti, vaan että se on siellä sitten niissä rakennuksissa kautta tiloissa, jotka sinne on rakennettu, tämä tota noin, niin kuin info kautta sitten ehkä lounassa näin poispäin, ja sitten siitä lähdetään niistä maisemista sitten ihan sinne tiestöön ajamaan näillä finalisteilla. Mutta 6 autoa tosiaan nyt autotoimittajat valitsee finaaliin, ja finaalissa sitten tämän koeajotapahtuman jälkeen, niin tota, tai finalisteista sitten äänestetään voittaja,
Ja siinähän se menee se homma silleen, että on 15 ääntä käytettävissä ja 6 maksimissaan voi antaa yhdelle autolle, mutta ei tarvitse suinkaan kaikille finalisteille antaa ääniä, että voi jakaa ne sitten haluamallaan tavalla, mutta 6 maksimissaan yhdelle autolle. Eli voi antaa vaikka 2 autolle 6 pistettä ja sitten vaikka jakaa 3 auton kesken 1 pisteen, jos siltä tuntuu. Ja aion myös tämän oman äänestyskäyttäytymisen, niin kyllä sitten avata Kaara TVn arvosisällä jäsenille, että kuulevat sitten tietenkin sen, että mitkä ne on ne finalistit mielestäni, ketkä haluaa finaaliin, ja sitten toisaalta, miten äänet sitten jakautuu siellä finalistien kesken. Tämmöistä sisältöä tulossa, ja toki tietysti paljon koeajomateriaalia vedetään vuoden 2020 aikana. Siinä on tulossa muun muassa Toyota RAV4 Plug-in Hybrid, tulee myös Toyota RAV4 Plug-in Hybridin ja Ford Kuga PEVin, eli kovien kilpailijoiden vertailujuttu. Toki tietysti tässä kohti voi jo sanoa, ja semmoinen, joka seuraa maailmaa, niin tietää, että kun tuon Ford Kuga PEVin, jos on 225 heppaa, hinnat alkaa sieltä noin 40 000, niin sitten taas tämän 300 hevosvoimaisen Toyota RAV4 Plug-in Hybridin hinnat alkavat melkein 60 000 eurosta, eli siinä on aikamoinen ero. Nämä autot, mitä mä vertailen keskenään, niin se on semmoinen reilun 4-5 tonnin paketti se Kuga PEV, ja sitten RAV4 oli muistaakseni noin 60 tonnia, eli 15 tonnia on eroa, ja siinä nyt sitten tietysti niin autoina fiiliksen puolesta, ja ehkä sitten niin kuin ainakin voi tietää, ja voi sanoa jo suoraan ilman, että tarvitsee se kummemmin vertailla, että tehojen puolesta RAV on edellä, mutta onko auto noin muuten sitten sen 15 tonnia kalliimman hinnan arvoinen, että olisinko mä esimerkiksi valmis maksaa niin paljon enemmän siitä RAV4, kun saan sitten tehoa 75 hevosvoimaa enemmän. Niin se on hyvä kysymys, ja siihen aion vastata tuossa vertailujutussa. Mutta paljon materiaalia tulossa sinne vielä vuoden 2020 aikana. Tervetuloa arvoisisälle jäseneksi, ja toivottavasti haluat tukea tuotantoa myös vuonna 2021, jolloin sitten se 12 kuukauden diili on kaikkein paras ja kannattavin jäsenelle. Eli se on se 69,90, jolloin sitten yhden kuukauden hinta ei ole, muistaakseni, oliko se 581, ja siitä vielä otetaan alvit pois. Sitten vasta saa liimpää palkkaa. No niin, hyvä, hei. Kiitos, kun olet Kaara TV YouTube-kanavan katsoja. Jos dikkaat näistä mun videoista, niin pistä myös kanavatilaukseen, ja jos dikkaat mun koeajoista ja siitä oikein kore-sisällöstä, mitä nyt on kohta 20 vuotta tehnyt näistä autoista, niin tuu ihmeessä tukemaan ja katsomaan tuonne Kaara TV-arvosisällön jäsenalueelle. Nähdään toivottavasti siellä. Morjens, morjens.